Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Kaunis ilma tänään. Kaunis ilma tänään. Anteeksi. Anteeksi. Näkemiin. Näkemiin. Anteeksi, en puhu suomea. Anteeksi, en puhu suomea. Puhutteko englantia? Puhutteko englantia? Saisinko ruokalistan? Saisinko ruokalistan? Saisinko viinilistan? Saisinko viinilistan? Paljonko tämä maksaa? Paljonko tämä maksaa? Saisinko yhden oluen? Saisinko yhden oluen? Saisinko kupin kahvia? Saisinko kupin kahvia? Saanko laskun? Saanko laskun? Kiitos. Kiitos. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Hei. Hei. Tervetuloa. Tervetuloa. Hauska tavata. Hauska tavata. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta.